Ready? Okay, he's ready. 1, 2, 3. Oletteko koskaan muuten miettinyt, että aika menee ihan tosi nopeasti? Esimerkiksi kesä on yksi semmoinen hyvä esimerkki, että silloin juoksee aika. Kesä menee hujahtee ohi. Nyt on vähän sama fiilis. Enää 2 päivää edessä ja sitten tullaan takaisin. Se oli 15 minuuttia sitten vielä autossa ja mikä meidän tilanne? Ihan just. Ihan just ollaan autossa. Lähtökuopissa ollaan oltu tosiaan 1,5 tuntia ainakin, ja, mutta hitaasti, mutta varmasti. Espanjalla esittää. Maniana. Nyt koneet kiinni. Joo. Mä oon niinku valmis nyt. Nyt on liian monta insinööriä mukana. Kokeillaan logistiikka muutosta. Ote saa laittaa meidän kamat, eiks niin? No näin se aina menee. Näin se menee. Senior insinööri. No niin, tänään on uusi päivä, uudet kujet. Lähdetään käymään tuolla Kanjosten mekka, mikä on semmonen hieno uusi paikka. Emme ole käyneet siellä 80 kilometriä. No ei se kyllä niin pitkä matka. Ne otetaan pakkaamisessa. No tää meni muuten hyvin, mutta kun äijä ei ole voinut pakata näitä tänne. No can do. Nopeimmat vielä paikat. Turvallista matkaa. Nam nam, aamupalausta. Tämä on arvoitus, mikä ei kuulu joukkoon. Lähdetään nyt sinne lopullisesti kohti päämäärää. Tervetuloa arvausleikkiin. Tämän päivän arvausleikki on, kuinka monta tuulimyllyä on tariffassa? Latte, mitä veikkaa? 12 500. Mä veikkaan, ei niitä voi oikeesti niin paljon olla. Mä pistän 1000, koska se on vielä allekin. Nyt on ollut erittäin järkevästi kiteytty. Ollut 2 taukoa ja kello on vasta 15.30. Aikaisempina päivinä me ollaan vedetty aina putkeen joku tyyli 4 tuntia. Sinne ei mitään järkeä. No toki yksi syy saattaa olla se, että rupes huippaa tulla vesillä, niin oli pakko tulla takas. Kovat pelit oli kyllä. Onko se hyvä? Ei. Eikö? Onko alo? Aika hyvin pelaatte. Onko tää eka kerta, kun late pärjää? Tää on kuitenkin mukavia poikia, että ne tykkää pelata jalkapalloa. Jotenkin toi iso poika tuolla. Toi isoin lapsi. Isoin lapsi on ihan fiiliksissä. Tosi paljon pelaa. Tuli vähän nukuttua, hyvää tirjosta autoa. Kyllä. Ajot, nukuttekin? Joo, koko matka. No, no niin. Entäs lateilla? Nukuin. No nukuit koko matka. No hyvä. Autopilotti vaan päällä ja adios. Pitäis kattoo nyt tätä sun lemppari paikkaa. Onko se auki? No se on tänään auki. Täällä oli.
Nyt alkaa päivälle purkissaan ihan tusti. Oliko se vähän kiukkunen? Turistit.